missä asuntolassa. Mä en halua asua missä laitoksessa. Haluan asua kalliossa, pommisuojassa rauhassa. Me ollaan yksi Suomen parhaimpia ja tullaan aina ole. Kalle, mä en jaksa, kun toi koko ajan kattoo mua niin saatana vihaisesti. Mä en pysty soittamaan. Hän näköri katossani. Niin. Koko ajan vittu mulkoilee mua. Jalkahoitaja, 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 vittu! Kiitti vaan, kun sä pelasit vittu mun päivän tai saatana paska-aivo. Punkkimuskaa, täyttä roskaa, täyttä roskaa. Kattokaa, Ja siellä ollaan Pertti me. Korikan nimipäät, Red Lounge Records. Kundit, tässä se eka on. Hei Suomi! Hei Suomi rolla! Nyt pitää riohoa oikein kuunnella. Selvä, mennään. Tässä pöydässä lukee perkele.